katsot ensimmäistä kertaa minun videoita, niin no ensinnäkin ihan, että olet täällä. Ja minun nimi on Jenni. Me on ammatilta psykiatrinen sairaanhoitaja. Ja lisäksi mulla on monenmoisia lyhyempiä ja pidempiä lisäkoulutuksia sen terapeuttiseen työskentelyyn liittyen. Ja mindfulness-ohjaajana myös. Mie jokaisella ASMR-videolla tuon sulle myös erilaisia kehon ja mielen, tai opetan sulle erilaisia kehon ja mielen läsnäolo- ja rentoutustekniikoita. Joten voit hengähtää syvään, olla luottavaisin ja rauhallisin mielin. Sä olet tosi hyvissä käsissä nyt. Päivien kieppeillä, niin käy tämä ei ole sitten mikään maksettu.
kortissa oli alennuksessa. Olisikohan ollut kaikki korttipakat ja kirjat. Toivottavasti se on vielä voimassa, että en mennyt turhaan tässä sulle siitä mainin. Sen kortin, missä kerrotaan, että miten näitä kortteja käytetään. Nyt täytyy korjata oma asento. Jotenkin ihan kummallisen matalalle laitoin tämän mikin, että minun pitää olla ihan kyyryssä, menee selkä kipeäksi. Olisiko tämä on ehkä parempi? Joo. Näin käytät kortteja. Sekoita pakka ja käännä aistit sisäänpäin. Nosta intuitiivisesti kortti ja ota hetki kehollesi kortin sanoman avulla. Voit halutessasi kirjoittaa oivalluksiasi ylös. Huom, jos jokin harjoitus herättää liian voimakkaita tunteita, etän soimaan itseäsi tai pakota itseäsi jatkamaan, vaan nosta uusi kortti. Intensiivisten ajatusten tai tunteiden keskellä voit myös aina pysähtyä. Kiinnittää huomion ympäristöön, hengittää hetken ja vasta halutessasi jatkaa harjoitusta. Ja korttien teemana on lupaus, harjoitus ja pohdittavaa. Tässä on 3 korttia, joita minä tuosta pakasta valitsin ja suunnilleen päällimmäiset otin, koska ne oli kaikki minusta niin hyviä. Minä ihan kohta käsittelen nämä kaikki yksitellen läpi. Salli itsesi vastaanottaa on otsikko. Mitä nautinto sinulle tarkoittaa? Mä ajattelen, että tuosta sanasta nautinto tulee varmaan jokaiselle ihan omanlaiset merkitykset mieleen. Jos mä ajattelen, mitä mulle tulee niin kuin ensimmäisenä tuosta mieleen, on semmoinen hyvä olo kehollinen, hyvä olo erityisesti liikunnan jälkeen. Sitten mulla tulee tästä mieleen myös kehon seksuaalinen nautinto, rentous, se, että ihminen on nukkunut hyvin, niin se tunne. Ja jokaisella siis on takuulla tähän oma ajatus ja oma merkitys. Tämäkin on hirveän yleistä ja tosi tärkeää tietää, että vaikka me puhutaan rakkaudesta, nautinnosta, anteeksiannosta, hyväksymisestä, me kaikki tiedetään, mitä ne sanat tarkoittaa, mutta niillä voi olla tosi erilainenkin merkitys eri ihmisille, että sanoilla ja niiden merkityksellä on eroja ja väliä. Sitten tässä lukee, että milloin viimeksi hemmottelit itseäsi. Minä hemmottelin itseään viimeksi tänään suihkussa ihanalla suihku semmoisella vartalokeelillä, jota minä en aina käytä, koska se on vähän kalliimpi kuin normaali semmoinen marketti suihkukeeli. Siinä on semmoinen ihana semmoinen moussemainen koostumus ja tosi ihana tuoksu, niin minä oikein keskityn
kasvamiseen ja siihen moussen niin kuin pehmeyteen iholla. Ja mietin, että oi miltä tää tuntuu ja miltä tää tuoksuu. Ja sit mä aina toivon, että se tuoksu pysyisi iholla mahdollisimman pitkään. Sit tässä lukee näin, että moni meistä on tottunut mieluummin antamaan muille kuin vastaanottamaan itse hyvää. Mieti hetki, miten voisit tuoda lisää nautintoa arkeesi. Voisitko sallia sitä itsellesi useammin? No ainakin ehkä niin, että tursuttelis sitä tuoksu suihkukeeliä joka kerta, kun kävi suihkussa, eikä säästelis sitä. Joo, sillai. Me palaan tekeenkin niin, sit se kyllä vaatii, että me joudun ostamaan sen melkein parinkympin purkin useammin. Mutta menkööt. Sitten seuraava kortti, jonka otsikko on tunnekosketuksen voima. Tässä lukee. Mikä osa kehostasi kaipaisi kosketusta? Mitä ajattelet? Minä voisin sanoa, että mun selkä, se kaipaisi hierontaa. Tutkaile kehoasi sisältä käsin skannaillen tai liikkeen avulla. Kun tutkaillaan kehoa sisältä käsin skannailemalla, niin se tarkoittaa sitä, että sä voit ihan, tai mie ymmärrän sen niin, että sä voit ihan miettiä, että miltä mun pään alueen lihakset tuntuu, entä niskan alueen lihakset, ja samalla hengität oikein syvään. Eli vedän nenän kautta henkeä syvälle vatsaan asti, että niitä vatsa pullistuu ulos, laske kolmeen. Ja puhalla suun kautta pitkään ulos, niin että lasket kuuteen. Hyvä. Ja sit voit alkaa miettiä, että okei, miltäs mun pään alueen lihakset tuntuu. Entä purentalihakset siellä? Niskan ja kallon pohjan lihakset. Lantion alue, jalat, ihan sinne varpaisiin asti. Vähän keskityt pysäyttään hetkeen ja mietiskelet, että miten tämä mun keho nyt voikaan. Tässä kun mies kannailee nyt kehoa, niin aina kun mie teen näitä ASMR-videoita, niin mulla tuolta tuo oikean puolen lapaluun alta menee jotenkin, käy tosi pisteleen tuolla, että asento jotenkin semmoinen, nojaan tässä eteenpäin. Se lihas aina sieltä jännittyy. Ja tässä sanotaan, että kun löydät esim. Sen skannailun tai vaikka jonkun liikkeen avulla sopivan kohdan, niin lähesty kehoasi koskettamalla niin kuin lähestyisit ystävää tai rakasta ihmistä. Voi miten ihanasti sanoa. Voit kokeilla kevyyttä hierontaa, painallusta, silitystä, sivelyä tai hellää puristusta. Eli itse vähän vaikka hieroa jotain kipeää kohtaa. Tai sitten, mitä me ei monesti ehkä hoksata tai olla tultu edes ajatelleeksi, niin me todella voidaan myös rauhoittaa meidän hermostoa silittelemällä itseä, jos on oikein vaikea hetki tai päivä tai stressaava päivä ollut. Nyt ihan missä tahansa asennossa ootkaan, niin
sinne vastakkaisen käden kästään, no, käsivarteen, eli kädet ristiin. Ja voit silittää itseä hetken käsivarsista. Hengitä samalla nenän kautta oikein syvään vatsaan asti ilmaa. Ja anna vatsa rentoutua ja pallea rentoutua. Ja oikein rauhassa silität itseä sieltä käsivarsista. Silitä vielä ihan rauhassa hetki itseään sieltä käsivarsista. Sitten voit vähän voimakkaammin silittää, eli paina vähän voimakkaammin sitä omaa käsivartta ja tunne se oma käden lämpö siinä sun käsivarressa. Ja sano itselle mielen sisällä, että kaikki on hyvin. Me kyllä selvitään. Sä olet nyt turvassa. Tapahdu mitään pahaa. Sä voit luottaa, että asiat kyllä vielä järjestyy. Hyvä. Katsotaanpa, mitä siinä vielä luki tässä kortissa. Niin ja sanon nyt kuitenkin tähän väliin, että kaikki nämä välijutut, mitä minä tässä teetän sulle, niin keksin niitä nyt itse tässä. Ja taustateoriana monenlaiset itse asiassa koulutukset, vireysvalmentajakoulutus, mitä käyn. Kaikki ohjeet sieltä, mitä on oppinut, että miten hermostoa ja kehoa rauhoitellaan. Mindfulness-tyyppiset läsnäoloharjoitukset. Jotenkin kiva. Mä ajattelen, että kiva tällainen näiden YouTube-videoiden kautta viedä ihmisille sitä tärkeää tietoa, mitä minä näistä koulutuksista saan. Minä toivon, se olisi minun haaveunelma, yksi niistä, että jokainen ihminen oppisi muutamia itselle toimivia vireystilan säätelykeinoja, eli tämmöisiä stressin säätelykeinoja, jos on oikein ylivireänä tai stressaantuneena tai alivireänä, eli mielimaassa, niin oppisi sitä omaa hermostoa ja kehoa joko rauhoittaa tai sitten vähän nostaa sitä vireystilaa. Ja sitten palaamme korttiin. Tässä sanottiin siis, että voit kokeilla kevyyttä hierontaa, painallusta, silitystä, sivelyä tai hellää puristusta. Anna kehoasi tuntea läsnä olevan kosketuksen voima. Ja sitä me vasta tehtiin. Keskityit silittään itseä ja rauhoittaa sitä kautta omaa hermostoa, kehoa ja mieltä. Tuo lopuksi kämmen sydämesi päälle ja sano itselle kiitos. Kiitos. Sinä voisit katsoa itsessäsi tai kehossasi
lempeydellä tänään. Jos mie vastaan tähän viimeiseen, mitä mulla tulee mieleen, että mitä kenties kipeältäkin tuntuvaa asiaa voisi katsoa itsessä tai kehossa lempeydellä tänään. Syvällisesti hyvin tarkasti käsitellyt aina asioita, mitä nousee. Et ehkä se, mitä minä voisin katsoa lempeydellä tänään itsessä, on tämän videon lopputulema. Et katson sitä lempeydellä, että onpa hyvä, aivan mahtava, koska yleensä itse katsoa on vaikea vaikka katsoa niitä omia videoita. No ei oikeastaan enää niin vaikea. Aluksi oli, mutta nyt aion katsoa, että joo, hyvä tuli. Tämä on muuten mun yksi oma lempitriggeri, tai siis tämmönen ääni, mitä ASMR-videoissa monet käyttää. Tämmönen korkkialustan naputtelu, musta on ihana. Syviä hengityksiä nyt tähän väliin. Semmoisia liioitellun pitkiä nenän kautta syvään sinne vatsaan. Tietoisesti rentouta jalkaterät, pohkeet, sääret. Missä on kireyttä, jos jossain on, niin oikein suuntaa ajatus huomio sinne ja irrota siitä kireydestä, anna lihasten rentoutua. Samalla tavalla lantion alue käy läpi mielessä. Vatsan alue. Selkä lapaluiden väli, niskan, artian alue, kallonpohja, purentalihakset, posket, silmien kulmakarvojen alue, otsa, lihakset päälaelle asti, rentouta, pehmennä, tietoisesti. Päästä irti jännityksistä tässä hetkessä. Nyt on kaikki ihan hyvin. Ei ole hätää. Saat rentoutua. Sulla on lupa vain olla. Nautiskele.
itseä tässä välissä siitä, että sä oot jaksanut antaa itselle tämmöistä rentoutumis- ja palautumisaikaa. Se ei aina ole itsestään selvää, että me jotenkin jaksettaisiin, kerettäisiin, maltettaisiin rauhoittua itsemme äärelle. Kysy nyt keholtasi, miten sinä voit tänään? Minkälaista liikettä kaipaisit tänään? Vai tarvitsetko ennemminkin lepoa ja palautumista? Kysy sitten vielä mieleltäsi, miten voit tänään mieleni? Mitä sinä haluaisit tehdä? Olisiko jotain, mitä juuri nyt kaipaisit ja mitä voisin sinulle antaa, koska minä todella välitän sinusta. Voit lopuksi kiittää kehoasi, joka on tehnyt parhaansa, kantain sinut niin raskaimpina kuin helpompinakin aikoina, tuoden sinut tähän päivään. Tehden yhä parhaansa sinun vuoksesi. Silitä vielä lempeästi ja hoivaavin liikkeen läpi koko kehosi. Päästä varpaisi.
esiin. Se oli lyhyt kehoharjoitus. Tuommoisen liikuntaa ja mukavaa tekemistä sisältävän kappaleen lopuksi. Tässä kirjassa on myös lisää tuommoisia terapeuttisia harjoituksia, lyhyempiä ja pidempiä. Jos kiinnostuit tästä kirjasta, niin sitä voi tilata kirjakaupoista Idasta elämään -verkkosivuilta, ja se on myös äänikirjana kaikissa yleisimmissä äänikirjapalveluissa. Ja ylpeänä kerron, että olen itse sen lukenut äänikirjaksi, mikä oli tosi jännittävää ja hauska uusi kokemus. Miltä sinun kehossa tällä hetkellä tuntuu? Onko rentoutuneempi olo? Ennen kuin aloitit tämän kuuntelun. Toivon kovasti, että niin olisi. Entäs se sinun mieli? Onko siellä vähän rennommat fiilikset kuin ennen kuin aloitit kuuntelemaan? Ja kiitän sinua, että sä katsoit tai kuuntelit nämä minun jutskailut. Ja toivottavasti kuuntelet, katsoit vielä seuraaviakin tai menneitä edellisiä videoita. Laita ihmeessä kommentti.